oikeesti oli. Oli vähän pelottavaa. Varmaanko sun kohtalos? Hei, älkää oikeesti puhuko siitä enää. Siis, mä haluan unohtaa se. Mennään vaikka kuvaamaan Heppaa, niin saa jotain muuta ajateltavaa. Mä voin tulla sun kanssa. Toi on tulossa varmaan hulluksi, mutta ei se haittaa. Boyfriendis on. Anna nyt viikko. Mähän sanoin, että se on ihan tyhmä. En oo tarkoitus. Alisa, onko se täällä? Sinä! Älä tee mulle mitään! Yritä unohtaa se. Mikä hevonen toi on? Pekka! Pekka! Se oli sun omaks parhaakses. Mitä käy? Mitä käy? Mitä käy?